Kaikki kunnossa. Kaikki kunnossa. Kaikki kunnossa. Kaikki kunnossa. Kaikki. Kahden käden taktiikalla. Toinen kaukana toi painopiste. Ja toinen käsi on tuolla tankilla. Täällä ja toinen käsi on tässä. Katsotaan paljon menee. 22.76 maksoi tankkipullon täyttö. Ei paha. No nyt päästiin matkaa. Kello on siis 8:30. Nyt on tankattu auto, oli 1,61 tosiaan dieselihinta ja tankkipullo tankattiin, eli kaikki tämmöset on täynnä. No raikas vettä, meillä on vaan parikymmentä prosenttia, että ehkä se semmonen 40 litraa tankis. Ja harmaa vesitankki on tyhjä, mutta ja kempsat on tyhjät, niin hyvällä mielin voi matka jatkua. Ja meillä olisi sitten tonne Mooseliin laitettu toi navi ja no Sanna laittoi tän Perkaastelkuussiin, mutta sinne asti me ei nyt ajeta. Ajetaan tuohon varmaan Coburn Gondorfiin. Se on siinä sitten ehkä tunnin vähemmän, mutta sinne nyt on kuitenkin semmoinen 5-6 tuntia ajettavaa. Sikäli mikäli täällä ei tule mitään stauta eikä muuta ruuhkia, mutta se on aina niin tuurista kiinni tää Saksassa ajaminen, että meneekö se matka sujuvasti vai tuleeko ruuhkia ja paljonkin seisontoja. Välillä ollaan ajettu, ettei ole yhtään ruuhkaa ja välillä ollaan seisty monta tuntiakin kaiken kaikkiaan ruuhkissa. Ja sunnuntaipäivähän on yleensä ottaen se paras aika, jos haluaa niin kuin nopeasti Saksan läpi ajaa, koska silloin on pääsääntöisesti rekoilta, on vain erikoiskuljetukset ja tietyt tämmöiset elintarvike- ja lääkekuljetukset sallittu ja sunnuntaisin, mutta muuten rekat pitää olla paussilla sunnuntaisin, niin silloin on aika hyvin tilaa. Nimittäin tämä liikenteen määrä on kasvanut vuosien varrella aivan järkyttävästi ja varsinkin sitten rahtiliikennekin on kasvanut ihan mielettömästi. Joo, mutta ei mitään tästä. Aurinko paistaa, ulkona on 5 astetta lämmintä. Mä siinä just arvioin silloin, että 4-5 astetta, niin tosiaan sen verran on lämmintä. Ja nyt mennään eteenpäin. Ollaan ajettu tässä nyt. Hetkinen, tuommoinen 350 kilsaa ollaan tullut, 400 kilsaa ollaan kohta ajettu. Meillä on 160 kilsaa jäljellä, eikö meillä ollut semmoinen 550 alun perin. Ja yhtä soittoa ollaan tässä nyt tultu. Tosiaan 164 kilsaa jäljellä ja tunti 55 navin mukaan. Tähän mennessä ei ole ollut yhtään stauta. Pikkasen tie, niin meidän suuntaan, niin meidän edessä ei ole ollut, että vastaan tulevilla oli just tuossa äskenkin. Ja muutamat tietyöt on ollut, mutta silti liikenne on sujunut ihan mukavasti niissäkin kohtaa. Ja joo, ei tässä mitään se hämminkin on ollut. Takamuksia ollaan tässä niinku puudutettu, että ei ole tauon taukoa pidetty. Katsotaan, mennäänkö yhdellä soitolla. Kauppa pitää käydä. No joo, mutta kyllähän siellä perillä on suunnilleen kauppoja, että katsotaan nyt, ettei niitä tässä moottoritien varrellakaan ole. Mutta katsotaan, pidetäänkö joku tauko. Tässä on nyt pari päärynää syöty evääksi. Siinä on ollut meidän matka eväät. Ja tämmönen pilvinen 15 astetta lämmintä, että vähän on lämpötila noussut.
nythän on enää niin kuin muutama kilometri, tai sanotaan näin, vähän, oliko 15 Muistan kilometriä tämän enää perille. Käänny sitten vasemmalle tielle Koblenzerstään. Tossa pitäisi. Älä mennä nopeasti. Ei ole vielä toi. Se on päättynyt. Se on toi. Tielle tässä vähän navigoidaan samalla. Joo, siis ollaan menossa Lidlis käymään, niin tultiin, poikettiin tuolta reitiltä pikkasen. Ja aika hyvää tahtia ollaan saatu tulla. Ei ollut yhtään stauta. Ja meillä oli, no nyt oli vielä paremmin, mutta siis semmonen melkein 95 kilometriä, 93 kilometriä oli keskinopeus. 500 metriä. Käy vasemmalle tielle Langenbergstrasse. Mun mielestä se on niinku aika hyvä keskinopeus tämmöiselle tötterölle. Eikä siis ajettu mitenkään ylinopeutta, vaan saatiin pidettyä sitä semmoista 101-102 niinku nopeutta niin tosi hyvin. Et sit ihan muutama tietyä mitä oli, niin sielläkin se vauhti oli kuitenkin siellä 80-90 välissä koko aika niinku koko liikenteellä. Niin aika moista. Kello on nyt 14.50 ja me ollaan tultu siis tosiaan semmonen 530 kilometriä reilu. Ja käänny sitten oikealle. Tää vähän sellas, kun voidaan kahta puhelin pitää tässä niinku kuvata ja duunata, mut tästä nyt navigoidaan. Tossa on Lidlin kylttikin näppärästi tossa. Nonni, päästään sit vähän kaupoille. Katsotaan. Ostamaan pikkasen tarvikkeet. Siellähän se Lidli onkin, ja siellä on Nettovijärvi vieressä. Nonne. Joo, ei mitään, me lähdetään kauppoihin. Kauppamies. Kauppa se on, mikä kannattaa. No, en tiedä, kannattaako tämä kauppa, mutta tämä kauppa kannattaa mitään. Tätä Lidliä, mutta ei meitä. Noni. Nyt tosta pitäisi mennä sisään. Tosta tonne ja siin. Näin, se kääntyi näppärästi. Mennäänkö tonne ihan tonne päätyyn? Tonne. No. Oh, mulla on vähän vinos tää mun puhelinkin. No tuolla. Okei, okay. No niin. Mut löydettiin kauppa. Kyllä. Mahtavaa. Kaupassa käyty ja eihän tosta ollut kaupasta enää kuin 9 kilometriä meillä. Et nyt on enää 3,9 kilsaa perille. Niin tämmöstä kivan näköistä nummimaisemaa vielä tässä, mut sit päästään tuohon joen varteen, niin sit alkaa tulee ylhempää rinnettä, että viinirinteille saavutaan ja täältähän me laskeudutaan aika ylhäältä itse asiassa alas. Ihan nättiä tämmöstä kumpuilevaa maisemaa täälläkin. Tässä päästään tulla ihan hyvää serpenttiinin tiehän. Oi, onpa hieno linnanraunio tuossa ylhäällä. Onkohan se tämän Cooper Condorfin joku linnanraunio? Varmaankin. Hei, hyvät naiset ja herrat, saavumme Cooper Condorfiin. Tämä on siis tunnettu näistä terassiviljelyistä, eli viinitarhat on täällä näissä terasseilla äärimmäisen jyrkissä rinteissä. Ja aikamoinen tie ryskyttää autoa kyllä melko lailla. Nyt on vähän heikosti pakattu, kun kaikki astiat ja kaikki helisee tuolla. 300 metrin jälkeen käy asemalle. Tässähän tulee mukavasti läpileikkausta tästä kylästä sitten. Katsotaan minkälainen matkaparkki täällä on. Joo, hetkinen, paljon tuossa on korkeus, katsotaan. Vasemmalle tosta. Niin ennen vai jälkeen? Mun mielestä jälkeen. On toi 3,7. Joo, se on nyt kuule Mooseli sen verran ylhäällä, että eihän tonne meidän matkaparkkiin mennäkään. Siinä on ajokielto, että korkea vesi. Eli Mooseli tulvii sen verran. No niin. Jeppis, eli Cobern Condorf tuli sitten nähtyä tällä viisiin. Eli me käännetään tää auto tässä ympäri. Me tuossa tulee auto takaa, niin meidän täytyy vaan ajaa tähän näin.
No mä mieluummin tässä on iso tila kääntää kuin tuolla. No siis menee tie tuonne vasemmalle. Sori, mä oon tyhmä, mä kysyn. Mitä et sä ajakkaan tonne? Rouva ideat sen kun paranee. Ei muuta kuin tonne vaan. Joskus on onneksi näitä katuja tullut pyörittyä täällä aikaisemminkin ympäri näitä Euroopan kujia ja pikkukyliä, niin joku itsesuojeluvaisto on. Hei, mutta tuolla ylhäällä on tuo rauniot, mutta hei, me aletaan katsoa nyt seuraava. Näytä vaikka sinne. Tuosta avaa ikkunaa näytä, niin onpa nyt joku ainakin sightseeing, että... Ikkunana avaa noin siellä. Se on... Tuommoinen hieno, ja jyrkät on viinirinteet siinä alapuolella. Että tämmöistä hienoa oltaisiin nähty, mutta ei me voida jäädä tänne, kun toi Mooseli tosiaan tulvii sen verran paljon, että ei tänne ole niinku asiaa jäädä. Tässähän nyt ollaan sitten. Kyllähän tää on kaunista, tää Mooseli. Siinä Coburn Gondorfi, mutta tosiaan kyllä vesi on aika ylhäällä. Näkyy, että tässä niinku rannan puutkin on tuolla veden alla. Joo. Nätin näköinen kyllä se olisi ollut, että täytyy joskus toiste ottaa se haltuun. Tässähän menee tässä kohtaa tätä joen molemmin puolin niin kuin tonne tätä tietä, että tonne ajellaan nyt siis tonne Perkaastel Kuussiin päin. Juna menee siellä ja... Siinä menee jokitroolari. Siellä on patoni, aikamoiset kuohunnat käy tuolla padossa. Ja vettä tulee. Ja suoraan edespäin. Tässä on sitten vähän viinirinnettä. Ja... On muuten jyrkkiä. Sielläkin on hieno linnu. Onhan se kohan. Se on tossa. Pinchhaus. Vai tässä? Se oli siinä. Hienon näköinen kylä tääkin. Katsotaanpa tonne. Joo, kyllähän se taas tämmöisellä viiniintoilijalla niin sydäntä lämmittää, kun on täällä taas viinitarhojen keskellä, että johan siitä on jo aikaa ja päässyt tänne ja tietää, että kuin herkullista viiniä näistäkin köynnöksistä tulee täällä, niin ai että. Nyt meidän vaan pitäisi löytää tosiaan joku kylä, missä olisi matkaparkki, että saadaan tämä auto parkkiin ja vähän pyörähdettyä kylällä ja tehtyä ruokaa. Alkaa vähän jo huikomaankin. Että. Mut tää on tää Mooselin jokilaakso täältä Koblenzista tonne, melkein voisi sanoa Trieriin asti, niin tää on kyllä nättiä seutua. Että. Joo, eli
Tässä on automaattia. Ainoastaan kolikot toimii. Että joo, sieltä se näyttää, että nyt on maksettu. Ticket. Mistä mä sen painan? Vaan vaikka tosta. En tiedä. Please wait for a ticket. Noniin. Tuollahan on tiketti. Tuliko kaikki rahat takaisin? Ei tullut. Kaikki rahat takaisin. Eikä sellaista tarvi. Mut joo, hei, Klotten. Tommonen matkaparkki. Tosiaan Mooselin vesi on aika ylhäällä ja ei ole koskaan nähty sitä noin ylhäällä ja sitten aikamoinen virtaus siinä käynyt. Ja tämmönen puiden varjossa auto. Täältä katsottuna oikein nätisti. Ehkä toi liikenne tuossa illalla yöllä on rauhallinen. En tiedä. Kyllähän rinteet on tuossa yläpuolella. Viinitarhoja tuolla. Kirkko siinä. Kylä tossa. Kyllä me lähdetään kattelemaan hei tota kylää tosta. Me on nyt turhaan jääty tähän näin. Eikö vaan? No niin, täällä ollaan siis ruoanlaittopuuhissa. Tällaista raakamakkaravurstia paistellaan. Koitetaan nyt pikaisesti saada jotain suuhun, niin kun lähdetään tuohon kylälle kävelemään. Heti alkuun pitää sanoa, että tämmöinen valmiiksi paistettu makkara, mutta siis jokainen osaa paistaa makkaran, niin tuota makkaranpaistoa ja sitten tuommoista valmista perunasalaattia, niin tämä ei tule kokataan komiin, tämä resepti. Että paistakaa makkara ihan itse. Joo, osaatte varmaan se, kyllä. Mutta joo, tämä paistellaan tässä ja sitten lähdetään tuonne kylille. Kaikki kunnossa. Kaikki kunnossa. Kaikki kunnossa. Kaikki kunnossa.